Olen lapalaisen Saija. Opiskelen ensimmäistä vuotta teknistä suunnittelua ja valmistun suunnitteluassistentiksi. No, tämä on tekniikan alan ja olemme suunnitteluassistentteja ja käytännössä tämä on teknistä suunnittelua. No, henkilökohtaisesti kyllä tykkään eniten rakennussuunnittelusta ja tilasuunnittelusta. Ja sitten tietenkin rakennussuunnittelussa 3D-piirtämistä. No ehkä juuri näiden omakotitalojen piirtäminen ja suunnitteleminen ja niiden tilaratkaisujen miettiminen. Ja nyt just aloitettiin tämmöinen rivitaloprojekti yhteistyönä. Meillä on 5 eri asuntoa ja me porukalla suunnitellaan eri kokoiset asunnot ja niistä tehdään sitten ryhmätyönä semmoinen rivitalokompleksi. Tässä on niin paljon mahdollisuuksia tällä alalla. On niin paljon mitä tavallaan, mitä voi piirtää, mitä voi suunnitella. Ja ehkä just se, että tuli siitä ideoita. On paljon muutakin kuin rakennuspiirtämistä, mutta tietenkin jo pelkästään rakennuspiirtämisessäkin niin pitää olla semmoinen ideanikkari. No ehkä noista ohjelmista, mitä me käytetään, niin AutoCADia ja tietenkin paljon sitä rakennuspiirtämistä, ja Revitillä taas piirretään 3D-rakennuspiirustuksia, mutta sitten taas Invertori on se kasvava ala ja se, millä tavallaan niin kuin taivasrajana voidaan kaikenlaisia erilaisia kappaleita mallintaa 3D:nä. Ja sitten kun meillä on vielä tämä 3D-tulostin, niin sitten vielä näitä kappaleita tulostaa. Olen Mäki Minna ja olen ensimmäisen vuoden opiskelija tällä suunnitteluassistenttipuolella ja valmistun teknisen suunnittelijaksi. No, tähän alaan kuuluu tietenkin konepiirustuksia ja rakennuspiirustuksia ja aivan niin kuin kaikkea ihan laajasta laitaan melkein. Piirretään koneiden pienosia. No, mieleisin osa-alue on ollut ehkä näistä tuo tilasuunnittelu, mikä meillä nyt on ollut, ja 3D-jakso tietenkin on saatu paljon tehdä kaikenlaisia 3D-töitä. Linnunpönttöjä on tulosteltu ja noppia. No, mieleenpainuvin yksittäinen työ on ollut ehkä LV- ja sähköpiirustukset ainakin. Itse on tosiaan tykännyt niistä tosi paljon. Ja tämä alahan on tietenkin oikein mukava ja opettajat on rentoja ja opettajat tekee tosiaan tästä alasta semmoisen, että mukava, ja sitten luokkahenki on semmoinen, siis kaikki tulee kaikkien kanssa toimeen täällä ja täällä on tosiaan eri ikäisiä ja että on niinkö suoraan peruskoulusta ja sitten on niinkö ihan aikuisia täällä.